Hei taas kaikille ja tervetuloa takaisin Kalifornian rikosmysteerien pariin. Mun nimi on Pinja-Mari ja jos oot uusi täällä, niin tervetuloa. Jos sua kiinnostaa true crime, niin mä oon täällä joka keskiviikko kertomassa yhden sellaisen tarinan täältä Kaliforniasta, missä mä asun. Joten muistakaa siis tilata tätä kanavaa ja peukuttaa ja jakaa ja kommentoida ja mitä kaikkea tähän nyt liittyykään. Ensinnäkin mun on pakko sanoa tässä ennen kuin aloitetaan päivän aihe, että kiitos ihan tuhannesti edellisen viikon videon vastaanottamisesta. Ihanaa, että meillä on tällainen yhteisö, missä mulla on tosi turvallinen olo ilmaista itseäni hyvin luovasti ja kokeilin viime viikolla tosi erilaista tyyliä tehdä tällaisen rikosmysteerivideon ja oli tosi kiva, että se sai sellaisen vastaanoton, joten kiitos siitä kuuluu teille. Ja siinä videossa olevasta paidasta tuli kehuja, niin muistakaa, että se paita löytyy siis mun merch-kaupasta. Kyseessä on siis mun itse ottama kuva omasta suustani. Jos haluatte sellaisen paitaan, niin se löytyy tämän videon kuvauksessa olevasta linkistä. Ja sen pidemmittä puheitta mennään siis päivän aiheeseen. Samuel Little syntyi vuonna 1940 Georgian osavaltiossa Yhdysvalloissa. Samuelin omien sanojensa mukaan hänen äitinsä oli seksityöläinen, joka synnytti hänet vankilassa. Samuel on siis hyvin charmikas, erittäin kova ja hyvä puhumaan. Linkkaan tuohon videon kuvaukseen muutamia hänen haastattelujaan vankilasta, niin näette itse. Mutta hän siis itse omin sanoin on kertonut paljon omasta menneisyydestään, johon tämäkin video perustuu. Samuelin äiti ei ollut hänen mukansa oikein läsnä hänen lapsuudessaan, joten Samuelin isoäiti kasvatti hänet. Ja Samuel sitten myöhemmin muutti isoäitinsä kanssa Ohion osavaltioon, missä hän aloitti koulun. Samuel on kertonut, että jo ala-asteikäisenä häntä alkoi kiehtoa ja kiinnostamaan naisen kaulan ja niskan alue. Tämä oli ilmeisesti saanut alkunsa siitä, että kun Samuel oli 5-vuotias, niin hänellä oli opettaja, joka usein koski ja hieroi omaa niskaansa, ja tämä ilmeisesti sitten kiihotti pientä Samuelia. Lukiossa Samuel oli jatkuvasti ongelmissa. Hänellä oli tämän lisäksi myös oppimisvaikeuksia, mistä johtuen hän jätti koulut kesken 15-vuotiaana. Samuel jäi kiinni myös varastelusta, ja lopulta hänet lähetettiin sitten tällaiseen poikakouluun, missä hänen ongelmansa eivät vaan maagisesti kadonneet. Puolentoista vuoden sisällä Samuel oli saanut jo 50 huomautusta huonosta käytöksestä. 16-vuotiaana Samuel lähetettiin nuorisolaitokseen, koska hän ei vaan osannut pysyä poissa ongelmista. Kaikkialle, minne hän meni, hän levitti kaaosta. Kun Samuel alkoi olla noin 30-vuotias, hän tutustui uudestaan äitiinsä ja heistä tulikin melko läheiset, jolloin Samuel muutti äitinsä luo Floridaan. Samuel on kertonut, että tuohon aikaan hänellä oli 2 työpaikkaa. Hän oli sekä ambulanssissa ilmeisesti jonkinnäköisenä apulaisena, ja sen lisäksi öisin hän teki hautausmaalla, tai en tiedä oliko tämä öisin, tämä on Samuelin omaa tekstiä, mutta hautausmaalla niin kuin huoltotyöntekijänä. Ja sitten päästäänkin meidän true crime-piireissä tuttuun vuosikymmeneen, eli 70-lukuun, jolloin Samuel otti ensimmäisen uhrinsa. Samuel oli jo ollut ulkona Miamissa, Floridassa uuden vuoden aattona, kun hän tapasi 33-vuotiaan naisen nimeltä Mary. Juteltuaan hetken aikaa erittäin komean ja charmikkaan Samuelin kanssa, Mary oli aivan selvästi hänestä hyvin kiinnostunut. Mary kertoi Samuelille, että hänellä oli tullut ongelmia perheensä kanssa ja jonka vuoksi hän oli sitten lähtenyt Miamiin vähän niin kuin tuulettumaan. Maryn perhe oli huolissaan siitä, että Mary käytti liikaa alkoholia. He siis pelkäsivät, että Marylla on alkoholiongelma. Ja ilmeisesti Mary ei suostunut myöntämään ehkä ongelmaansa. Vaikea sanoa, että miten asia todellisuudessa oli, kun en itse ollut paikalla tai tunne kyseisiä henkilöitä. Mutta hän oli mieluummin sitten lähtenyt pois perheensä luota, joka oli tarjonnut hänelle apua. Ehkä vähän liian kovakouraisesti tai liian suorasanaisesti, jolloin Mary oli kokenut ehkä häpeää, ehkä suuttumusta, ja hän oli sitten jättänyt lapsensa perheensä hoiviin ja lähtenyt itse Miamiin. Mutta kun Samuel kuulee, että Mary on kaukana perheestään, niin hän näkee tässä tilaisuuden. Mary ja Samuel lähtevät
Samuelin autolla baarista yhdessä ajamaan syrjäiseen paikkaan, jonne he pysäköivät. Mary kiipeää Samuelin päälle ja alkaa leikkiä hänen tällaisella ketjukaulakorullaan, jolloin Samuel kohottaa suuret kätensä ja asettaa ne Maryn kaulan ympärille ja kuristaa hänet kuoliaaksi. Maryn ruumis löytyy vasta 23 päivää myöhemmin, ja se on jo siinä pisteessä hajoamista, että sitä ei tunnisteta. Vasta vuonna 2017 itse asiassa saatiin tietää, että kuka oikeasti oli Samuelin ensimmäinen uhri. Hän oli 40 vuotta tunnistamattomana. Hänen perheensä ei 40 vuoteen tiennyt, mitä Marylle todellisuudessa tapahtui. No, Maryn jälkeen Samuel alkoi elää tällaista kiertolaiselämää ympäri Yhdysvaltoja asuen ihan milloin missäkin. Vuonna 1972 Samuel tapaa tällaisen naisen nimeltä Jean. Ja he aloittavat seurustelusuhteen. Myös Jean on rikollinen. Ymmärtääkseni he ehkä tapasivat jopa vankilassa, mutta he tosiaan aloittavat suhteen, joka kestää 16 vuoden ajan. Ja yhdessä he tekevät kaiken näköisiä pieniä rikoksia, kuten esimerkiksi myymälävarkauksia ja sellaisia. Ja he yhdessä sitten kiertelevät pitkin Yhdysvaltoja. Tämä ei kuitenkaan rauhoita Samuelin murhanhimoa. Ja mä en ole ihan varma, että tieskö tämä Jean, millainen Samuelin todellinen luonne oli tai mitä hän teki ulkona yksin. Vai oliko hän niin kuin autuaan tietämätön ihan koko tämän 16 vuoden ajan. Myös ihmettelen suuresti, miksei tästä Jeanista tullut yksi Samuelin uhreista. Mitä niin erikoista ja erilaista hänessä oli? Kiinnostaisi siis vaan tietää. No, Samuel oli kuitenkin jatkuvasti tekemisissä virkavallan kanssa. Oli rattijuopumuksia ja pahoinpitelyjä ja petoksia. Hän joutui siis pidätetyksi 8 eri osavaltiossa. Ja joka kerta, kun hän joutui ongelmiin jossain osavaltiossa, niin hän vaan vaihtoi osavaltiota. Koska nämä poliisit ei tuohon aikaan kommunikoineet osavaltioiden rajojen yli samalla tavalla ehkä kuin tänä päivänä. Eli siis, jos hänestä oli pidätysmääräys vaikka Floridassa, ja hän sitten matkusti vaikka Massachusettsiin, niin ei poliisi sitten jonkun myymälävarkauden takia häntä lähtenyt sieltä hakemaan. 1975 mennessä Samuel oli itse asiassa pidätetty jo 25 kertaa. Ja näistä pidätyksistä sitten johti lyhyitä tuomioita, mitä hän niin kuin istui siellä täällä yhteensä kuitenkin noin 10 vuoden ajan. Eli siis vuosi siellä ja 2 vuotta tuolla ja yhteensä näistä tuli 10 vuotta. Ja näissä vankiloissa ollessaan hän oppi nyrkkeilemään. Ja hän nyrkkeili siis rahasta, eli muut vangit löivät vetoa hänen puolestaan. Mikä sitten sai Samuelin ajattelemaan, että okei, mähän on aika hyvä tässä. Eli täältä vankilasta päästyäni mä voisin melkein ajatella, että mä voisin hakeutua ammattinyrkkeilijäksi. Jostain kumman syystä vankilasta päästyään Samuel ei kuitenkaan lähtenyt koskaan tavoittelemaan tätä ammattinyrkkeilijän uraa. 1976 Samuel pidätettiin väkisin makaamisesta. Pahoittelut, mun on pakko täällä YouTubessa sensuroida jotain sanoja. Tämän takia mulla on Patreonissa sensuroimattomia videoita, missä myöskään ei ole mainoksia, jos ärsyttää, että mä joudun tekemään kiertosanoja, mutta näin tänään. Mutta joka tapauksessa hänet siis pidätettiin siitä Missourin osavaltiossa. Ja tämä nainen oli tosiaan siis selvinnyt tästä hyökkäyksestä ja hän kertoi oikeudessa, että Samuel oli hyökännyt niin kuin takapäin ja heittänyt sellaisen sähköjohdon hänen kaulalleen ja kuristanut sillä tyylin tajuttomaksi. Jonka jälkeen Samuel oli raahannut uhrinsa syrjäiselle seudulle ja penetroitunut väkisin häneen. Ja Samuel oli siis luullut, että tämä uhri oli kuollut. Koska Samuel oli siis jättänyt tämän uhrin metsään, luulen, että hän on kuollut. Mutta tosiaan tämä nainen selvisi ja muisti Samuelin kasvot. Mutta arvatkaas, kuinka paljon tämä Samuel sitten istui tästä. 3 kuukautta! 3 kuukautta vaan! Ja Samuelin strategia oli siis se, että hän valikoi uhrinsa hyvin hyvin tarkasti. Ja nämä hänen uhrinsa olivat aina ikään kuin yhteiskunnan hyljeksimiä, kuten esimerkiksi vaikka addikteja, mielenterveyshäiriöisiä, seksityöläisiä, tämä on 70-luku, voin kuvitella, että myös värillisiä. Eli siis ihmisiä, jotka olivat ehkä
erkaantuneet perheistään, heillä ei ollut sellaisia samanlaisia sosiaalisia suhteita, että kukaan olisi huolestunut heistä. Ja jos poliisi löysi jonkun tällaisen uhrin ruumiin jostain syrjäiseltä kadulta tai metsän reunukselta, niin he ajattelevat, että kyseessä oli vaan ihan tavallinen yliannostus tai ei mitään rikosta tai mitään ainakaan tutkimisen arvoista. Ja tämä oli Samuelilta hyvin laskelmoitua, koska tämä yhteiskunta, missä me tälläkin hetkellä eletään, niin juuri kuvailemani ihmiset ovat vähän niin kuin kakkosluokan kansalaisia. Mutta tosiaan, kun yksi näistä uhreista oli nyt sitten selvinnyt ja osoittanut Samuelin viranomaisille, niin vaikka Samuel ei nyt mitään isoa tuomiota tästä saanutkaan, niin nyt hänen kasvonsa ja nimensä olivat kuitenkin tiedossa. Ja hänen oltiin valaistu ihan eri tavalla valoa, jolloin häntä pystyttiin pitämään hieman enemmän silmällä. Se ei kuitenkaan hidastanut Samuelia. Hän jatkoi osavaltioiden yli, kuristaen ja kiduttaen naisia. Samuel on siis ihan itse tunnustanut 93 murhaa, joista yli 60 ollaan voitu yhdistää hänen DNA:han. Ja kaikki nämä uhrit on siis kuristettu kuoliaaksi. Muistakaa, Samuel rakasti niin kuin tätä aluetta, tätä hän himoitsi. Jokainen uhri oltiin kuristettu. Syyskuussa 1982 Samuel törmäsi tällaiseen mielenterveyshäiriöiseen Patricia Ann Mountiin. Silminnäkijöiden mukaan he olivat tanssineet yhdessä baarissa, jonka jälkeen he hyppäsivät Samuelin autoon ja ajoivat pimeyteen. Ja tämä on viimeinen kerta, kun kukaan näki Patrician hengissä. Patrician ruumis löydettiin myöhemmin kuristettuna pellolta alastomana. Samuel otettiin kuulusteluihin, niin kuin silminnäkijät olivat nähneet tosiaan hänet, mutta heillä ei ollut mitään teknisiä todisteita Samuelia vastaan, joten he toivoivat, että Samuel mahdollisesti lipsauttaisi jotain, mihin he voisivat tarttua. Mutta Samuel ei horjahtanutkaan. Hän oli hyvin... siis se on ihan, teidän on pakko katsoa niitä haastatteluja. Hän on hyvin itsevarma ja järkkymätön. Hän ei osoittanut minkäännäköisiä tunteita, jotka olisi voinut viitata millään tavalla vaikka katumukseen. Hän itse asiassa vaikutti aika ylimieliseltä. Toisin sanoen nämä rikostutkijat eivät saaneet hänestä mitään irti. Mutta tutkijat löysivät sitten Patrician ruumiista hiuksen, joka ei kuulunut Patricialle. Ja laboratoritutkimusten jälkeen pystyttiin toteamaan, että tämä hius kuului Samuelille. Eli nyt heillä oli teknisiä todisteita. Tässä vaiheessa Samuel oli kuitenkin jo kaukana. Hän oli ehtinyt jo toiseen osavaltioon, missä hänet oltiin jälleen pidätetty jostain ihan toisesta rikoksesta, ja hän istui sitten siitä kakkua toisessa osavaltiossa. Mutta tällä kertaa hänet haluttiin oikeuden eteen toisesta osavaltiosta, joten hänet siirrettiin sieltä takaisin Floridaan. Tammikuussa 1984 alkoi oikeudenkäynti, missä Samuelia syytettiin murhasta. Ja Samuel oli täällä ihan niin kuin vakuuttamassa syyttömyyttään. Kaiken näköisiä valheita hän jaksoi suoltaa, muun muassa, että hän ei ollut ollenkaan paikalla, kun tämä oli tapahtunut. Hän oli itse asiassa toisessa osavaltiossa, missä hän olikin pidätetty. Että hän ei yhtään tiedä, että kuka edes tämä Patricia on. Syyttäjä oli ihan varma, että tämä on ihan läpihuutojuttu, koska heillä on silminnäkijöitä, heillä on teknisiä todisteita, he pystyvät ajamaan Samuelin ansaan. Kesken oikeudenkäynnin Samuel kuitenkin muutti tarinaansa. Hän myönsi tanssineensa Patrician kanssa tuona iltana. Hän kertoi, että hän ei ollut uskaltanut tätä aikaisemmin myöntää, koska hän pelkäsi, että näinkin pieni asia asettaisi hänet syytteeseen, että kaikki ajattelisivat heti, että hän on syyllinen, kun hän oli vaan tanssinut Patrician kanssa. Ja tuon tanssin aikana hänen hiuksensa oli sitten varmasti jäänyt Patrician kehoon jotenkin. Mikä on ihan mahdollista. Ja Samuel on tosi hyvä puhumaan, ja hän pikkuhiljaa voitti valamiehistön puolelleen. Valamiehistön mukaan ei ollut tarpeeksi todisteita, että Samuel olisi tehnyt tämän murhan, koska eihän tanssiminen kenenkään kanssa ole laitonta. Syyttäjä oli aivan raivoissaan tästä. He olivat varmoja, että Samuel iskisi vielä uudestaan. Ja tämä voitto sai Samuelista entistäkin itsevarmemman. Se oli näin lähellä,
Mutta Samuel jälleen pakeni murhatuomiota. Meni kymmeniä vuosia ennen kuin he saisivat otteen Samuelista vielä uudestaan. Samuelin mukaan, hän on siis myöhemmin kertonut, että tuolloin 80-luvulla hän tappoi ainakin 10 ihmistä vielä tämän Patrician lisäksi. Ja koska tosiaan Samuel tappoi kuristamalla, ei ollut mitään murha-asetta, joka oltaisiin voitu yhdistää tekijään. Plus, että koska uhreja ei usein oltu ilmoitettu kadonneiksi, olivat he löytymishetkellä jo hajonneet niin paljon, että heidän tunnistamiseen meni tosi kauan aikaa. Lokakuussa 1984, eli 10 kuukautta tuon murhaoikeuden käynnin jälkeen, Samuel pidätettiin jälleen. Poliisi nimittäin näki pahoinpidellyn hyvin paljon vertavuotavan naisen Samuelin autossa, joka vaikutti siis tajuttomalta. Ja hän sai tästä 2,5 vuoden tuomion murhan yrityksestä. Tosiaan tämä on 80-luvulla, mutta siitä huolimatta hän oli onnistunut tuona vuosikymmenenä murhaamaan yli 10 ihmistä. Helmikuussa 1987, kun Samuel oli sitten päässyt ulos vankilasta tuon murhayritystuomion jälkeen, hän päätyi Los Angelesiin. Eikä mennyt aikaakaan, kun yhdeltä Los Angelesin kujalta löytyi Carol-niminen kuollut nainen. Carol Alfred löytyi alastomana ja hakattuna. Hänen kehostaan löytyi jälkiä, jotka indikoivat siihen, että hänet oltiin raahattu paikalle. Eli hän ei ollut kuollut paikassa, mistä hänen ruumiinsa löydettiin. Carolin ruumiista löytyi ruumiinnesteitä, jotka eivät olleet Carolin, eli todennäköisesti siis spermaa. Mä en tiedä, saako sitäkään sanoa. Mutta ilmeisesti DNA-testaus ei ollut ihan niin iso juttu vielä. Joka tapauksessa tämä näyte säilytettiin ja jätettiin odottamaan parempaa teknologiaa. Carol Alfred on yksi 7 naisesta, jotka Samuel on tunnustanut tappaneensa vuonna 1987, eli siis 1 vuoden aikana. 1998 Samuel sai vuoden tuomion ryöstöstä. Eli siis ne ainoat hetket, kun Samuel ei tappanut muita ihmisiä, oli ne lyhyet hetket, kun hän istui vankilassa joistain muista tuomioista. Vuonna 2005, eli 35 vuotta ensimmäisen murhan jälkeen, Samuel ottaa tiedettävästi viimeisen uhrinsa. Samuel on tuolloin Mississippissä, jossa hän houkuttelee Nancy Stevensonin autonsa. Hän ajaa tämän syrjäiselle alueelle ja kuristaa tämän. Tämän jälkeen Samuel tekee kuten monille muillekin uhreilleen ilmeisesti nekrofiliaa, eli häpäisee tämän ruumiin. Ja kun Samuel on valmis, hän lähtee ajamaan ja potkaisee Nancyn ruumiin ulos liikkuvasta autosta tien penkkaan. Vuonna 2007 Samuel pidätetään huumerikokseen liittyen. Tässä vaiheessa hän on jo kiinnittänyt FBI:n huomioon, mutta tosiaan häntä ei ole saatu kiinni näistä isommista rikoksista, joten hän aina jää kiinni vain näistä pikkurikoksista. Samuel joutuu kuitenkin tällaiseen tuomarin määräämään addiktiohoitoon, eli tällaiseen tukiohjelmaan, missä hänen pitää fyysisesti käydä. Mutta tuttuun tapaansa Samuel ottaa hatkat ja lähtee, eikä koskaan siis saavu paikalle. Ja koska hän ei saavu paikalle, tuomarin määräyksistä huolimatta, niin hänestä tehdään pidätysmääräys. Mutta tosiaan, jos addikti lähtee karkuun tuollaista asiaa toiseen osavaltioon, niin ei edelleenkään häntä lähdetä sieltä hakemaan. Häntä kyllä pidettiin tämän jälkeen silmällä, mutta ei häntä, hänen ei käytetty niin kuin valtion resursseja. Tammikuussa 2013, eli 10 vuotta sitten, Carol Alfredista löytyneeseen DNAhan on tehty nyt laboratoriotutkimus. Ja tuo DNA, mitä hänen kehostaan löytyi, kuului Samuel Littlelle. En tiedä, miksi siinä kesti näin kauan aikaa, koska tätä DNA-teknologiaa on ilmeisesti kuitenkin käytetty jo vuodesta 1986 asti. Mutta ehdottomasti parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Los Angelesin tutkijat löysivät DNA-todisteita Samuelista 3 muuhun murhaan liittyen Los Angelesin kunnassa. Joten he etsivät Samuelin, kävivät pidättämässä hänet ja toivat Los Angelesiin oikeuden eteen. Ja Samuel tietenkin taas vannoo syyttömyyttään. Hän on siis niin ylimielinen ja katumaton, että oksettaa.
Syyskuussa 2014 Samuelin murhaoikeudenkäynti alkaa. 74-vuotiaasta Samuel Liddellia syytetään, 41-vuotiaan Carol Alfredin, 46-vuotiaan Guadalupe Apotiikan ja 35-vuotiaan Audrey Nelsonin murhista. Kaikkien naisten ruumiit löydettiin kuristettuna ja pahoinpideltynä erinäisiltä kujilta Los Angelesista. Oikeudenkäynnin aikana kaksi naista todistivat Samuelia vastaan. He kertoivat, että Samuel oli kuristanut ja hakannut myös heitä. Ja yksi näistä naisista oli siis esittänyt kuollutta sillä aikaa, kun Samuel luuli hänen kuolleen ja teki mitä teki, niin kuin en voi kuvitellakaan. Ja sitten tämän jälkeen Samuel hävitti tämän ruumiin. Mutta tämä nainen oli koko ajan hengissä ja ilmeisesti myös hereillä. Ja hän pystyi kertomaan tämän kaiken oikeudessa. Samuelin itseluottamus ei kuitenkaan horjunut. Hän käyttäytyi niin oksettavasti. Hän huusi ja kiroili Guadalupen perheelle ja lapsille jotain tukakaraa, mä en tappanut sun mutsia. Niin kuin, että sä oot tappanut näiden ihmisten perheenjäsenen ja sen jälkeen sä vielä henkisesti pahoinpitelet heitä. No. Yksi näistä selvinneistä naisista kertoi, että Samuel oli hakannut hänet niin pahasti, että hänen kyynelkanavansa itkivät verta. Toinen nainen, joka työskenteli seksityöläisenä, kertoi, että hän oli omana vapaa-iltanaan kävellyt kadulla menossa jonnekin. Ja Samuel oli hyökännyt hänen kimppuunsa takapäin, ilmeisesti tuolla johdolla juuri kuristaen, kuristanut hänet, tehnyt mitä teki, jonka jälkeen hän hylkäsi tämän naisen ruumiin roskien päälle. Hän piti siis ihmisiä täysin objekteina. Valamiehistö totesi Samuelin syylliseksi kaikkiin kolmeen murhaan. Ja hän sai tästä kolme peräkkäistä elinkautista. Eli ilmeisesti nämä elinkautiset voi antaa täällä niin kuin bulkkina tai peräkkäin. En tiedä, miten ne eroaa. Ja kun Samuelin tuomio luettiin, hän raivosi. Hän niin kuin raivostui, hän huusi, että minä olen syytön, minä en ole tehnyt sitä. Hän jatkoi huutamista, kun häntä rullattiin pyörätuolissa pois oikeussalista, kun ihmiset taputtivat ja hän kohotti nyrkkiä ja huusi. Ja ihan hirveä show, koska hänellehän tässä nyt oltiin tehty vääryyttä. Mutta tässä oli tosiaan vasta kolmen uhrin oikeustaistelu. Mites ne kaikki 90 uhria tuli sitten ilmi? No minäpä kerron. Vuonna 2018 teksasilainen poliisi päätti matkustaa Los Angelesiin haastattelemaan Samuelia. Samuel ei todellakaan halunnut puhua tälle poliisille. Hän inhosi poliiseja, hän inhosi auktoriteettia, hän inhosi lainvalvojia. Hän haistatteli, näytteli keskaria ja huusia. Hän oli todella, todella epäyhteistyöhaluinen. Mutta tämä tutkija James, eli tämä teksasilainen poliisi, hän ei antanut periksi. Hän kesytti Samuelin kuin villieläimen. Hän toi tälle pizzaa ja limua ja järjesti kaikennäköisiä erityisoikeuksia, kunnes Samuel pikkuhiljaa alkoi luottaa häneen ja alkoi avautumaan. Tämä oli siis jotenkin hyvin mun mielestä primitiivinen taktiikka ja strategia, jota James käytti, mutta se toimi. Ja siis Samuel piti Jamesia ystävänään, eihän James täysijärkisenä ihmisenä tietenkään pidä sarjamurhaajaa omana ystävänään, mutta tämä on se työ, mitä he joutuu tekemään. Ja se syy, miksi James oli tullut alun perin haastattelemaan Samuelia tuonne vankilaan, oli se, että James tutki yhtä selvittämätöntä murhaa Texasissa, johon hän epäili Samuelin liittyvän, ja hän halusi tiedustella Samueliltä lisää. James ei kuitenkaan osannut odottaa, että Samuel tunnusti hänelle 93 murhaa. Ja Samuelilla oli siis valokuvamuisti. Ja hän pystyi piirtämään jokaisen uhrinsa kasvot ulkomuistista. 80-vuotiaana Samuel teki 93 erittäin yksityiskohtaista piirrosta vankilassa, joista jokainen esitti yhtä hänen uhreistaan. Ja katsokaa niin kuin näitä kuvia. Jokaisella kuvalla on mun mielestä korostettu tuo kaulan osuus. Ja näissä haastatteluissa, mitkä tosiaan on linkitetty videon kuvaukseen, hän puhuu näistä naisista niin kuin hän olisi rakastanut heitä. Ja sitten hän oli tappanut nämä naiset. Mä en tiedä, liittyykö tämä jotenkin siihen, että hän halusi pitää heidät aina mukanaan, että viemällä heidän henkensä he pysyisivät hänen mukaan. Niin kuin tosi vaikea sanoa.
Samuel Little kuoli vuonna 2020 vankilassa 80-vuotiaana. Ja tosiaan 60 noista piirroksista, jotka Samuel on piirtänyt, on tunnistettu ja yhdistetty Samueliin. Ja vielä siis yli 30 naista on tunnistamatta. Samuel jäi kiinni vasta 50 vuotta ensimmäisen murhansa jälkeen. Ja hän eli pitkän elämän vankilan ulkopuolella. Toki hän istui aina välillä siellä sun täällä, mutta hän mielestäni ei niin kuin joutunut vastuuseen kaikesta terrorisoinnista, mitä hän harjoitti elämänsä aikana. Ja jos teitäkin jäi mietityttämään se Samuelin tyttöystävä, jonka kanssa hän seurusteli 16 vuotta, että mitä hänelle kävi, koska kun mä olin kirjoittanut tämän, mä olin, että hetkinen, entäs se Jean? Eikö se ollut Jean? Joo, Jean. Niin Jean oli itse asiassa 30 vuotta Samuelia vanhempi. Ja he olivat yhdessä siis Jeanin elämän loppuun asti. Eli siis Jean kuoli, en ole ihan varma, että mihin, mutta siihen vasta päättyi heidän suhteensa. Ja tässä on Yhdysvaltojen kaikista tuottoisimman sarjamurhaajan Samuel Littlen tarina. Kiitos kun katsoit tänne asti. Me näemme taas ensi viikolla Kalifornian rikosmysteerien parissa. Pitäkää itsestänne ja toisistanne huolta. Ja nyt se on mun puolesta. Moi moi! Ja unohtui mainita tuossa videossa, mutta tänään siis illalla live kello 19 Suomen aikaa. Eli nähdään sitten siellä. Moikka!